Me oltiin aiempina päivinä kuultu, kuinka taloudellisesti vaikeaa paikallisilla taksikuskeilla on, ja ne joutuu vääntämään 12-tuntisia työpäiviä ilman lomia. Ja nyt kun me oltiin matkalla tuonne leffaan, niin päättiin läpäällä kysyä taksikuskilta, että haluaisiko tulla meinkaan leffaan. If you want to come to the movie, we can pay the 300,000. Are you sure? Yeah. Wow, I want to join. Okay, great. All right. Great. Let's go! Yeah, sure. Sen taksikuskilla oli takana jo 6,5-tuntinen työpäivä ja se sanoi, että sen päivän tavoitteesta on jäljellä vielä puolet. Me siis maksettiin puolet sen päivän palkasta, että se voisi lopettaa päivän työt ja tulla meidän kanssa tämmöiseen ulkoilmaleffaan. Meilläkin oli ihan sikahauskaa, vaikka toi leffa oli ehkä vähän outo ja rahaa tähän meni, paikallista rahaa, semmoinen yli 1 000 000, mutta se oli se arvosta, kun nähtiin tämän paikallisen reaktion. Hey. I'm so happy now. Yeah. With the money, with the food and you guys meet today. Thank you so much. Hope you liked it.